Tervetuloa Bitcoin-keskuksen YouTube-kanavalle. Tällä kertaa meillä on esittelyssä Bitcoin eli kryptovaluuttojen kuningas. Bitcoinista riittäisi juttua vaikka kuinka paljon, mutta nyt on tarkoitus tehdä tällainen parinkymmenen minuutin napakka paketti, joka keskittyy oleellisiin asioihin ja on suunnattu etenkin aloittelijoille. Myöhemmin teemme vielä jokaisesta eri osa-alueista videon, esimerkiksi nyt löydät jo louhinnasta kokonaan oman videonsa meidän YouTube-kanavalta. Jos et ole vielä kanavan tilaaja, niin muistahan subscribeta, käy tykkäämässä videoista ja vinkkaa tästä kanavasta myös kaverillesi. Hypätään sitten suoraan asiaan. Korjataan ensin tällainen ylen väärinkäsitys, jonka mukaan mysteerihenkilö Satoshi Nakamoto keksi kryptovaluutan sekä lohkoketjuteknologian vuonna 2008. Tämä ei pidä paikkansa, sillä digitaalista rahaa on kehitetty jo internetin alkuajoista lähtien, ja monet alan pioneerit ovat tasoittaneet tietä kaikille niille ideoille, jotka Satoshi nakamoto sitten niputti yhteen Bitcoinin white paperissa. Yksi tunnetuimmista pioneereista on ehdottomasti kryptografi David Chaum, jonka DigiCash ähm, tuli markkinoille jo 80-luvun lopulla ja sen oli niin suuren suosin, että itse Bill Gates halusi integroida sen Windows 95 käyttöjärjestelmän tuossa 90-luvulla. Chaum ei kuitenkaan siihen suostunut. Bitcoinin selkärankana toimiva lohkoketjuteknologia on niin ikään esitelty alun perin 90-luvulla. Eli Satoshi Nakamoto ei keksinyt Bitcoinia mistään tyhjästä, hän ei ole keksinyt näitä kaikkia asioita, mitä Bitcoinin liittyy. On taustalla on kymmenen vuosien tutkimustyö ja monta epäonnistunutta digitaalisen valuutan kokeilua, etenkin tuossa 90-luvulla, jolloin netti alkoi levitä. Nakamoto kuitenkin onnistui siinä, missä muut olivat epäonnistuneet, eli hän Toi maailman ensimmäistä kertaa aidosti digitaalisen niukan valuutan sekä hajautetun hallinnon. Tämän lisäksi Nakamoton ajatus oli täydellinen. Maailma oli toipumassa vuonna 2008 finanssikriisistä ja moni halusi muutosta. Ja skene oli auki uusille ideoille. Tässä japanilainen Dorian S. Nakamoto, jota tuossa 2014 vuoden tienoilla arveltiin, että hän olisi itse The Nakamoto. Öm, Nakamoto julkaisi tämän klassikon, eli Bitcoinin whitepaperin lokakuussa 2008. Bitcoin A Peer-to-Peer -peer Electronic Cash System löytyy bitcoin.org-bitcoin.pdf. Tämä on itse asiassa sisällöltään varsin lyhyt dokumentti, joten kaikkien kannattaa tämän se ehdottomasti lukea, jos et ole vielä lukenut. Bitcoinin lohkoketjun ensimmäinen lohko, eli tällainen Genesis-blog syntyi, näki päivän tuossa 3. tammikuuta 2009. Tätä päivää pidetään yleisesti Bitcoin oikeana syntymäpäivänä, eli Bitcoin on nyt reilu 11 vuotta vanha. Ensimmäinen transaktio tapahtuu blokissa numero 170, joka suoritettiin Satoshi Nakamoto sekä pääkehittäjä Hal välillä. Jos et tiennyt jo sitä, niin Nakamoto lähti tosiaan itse projektista varsin aikaisessa vaiheessa, ja suomalainen Martti Malmi, nimimerkki Sirius, oli yksi Bitcoinin ensimmäistä kehitteistä hänen jälkeensä. Bitcoin oli hetken aikaa vain pienen piirin kokeilu, mutta suosio lähti nopeasti kasvuun 2010-luvun alussa. Ensimmäinen reaalimaailman ostos Bitcoinilla tehtiin, kun tällainen Laszlo Hanicek nimin ohjelmoija käytti 10 000 Bitcoinia kahden pizzan ostamiseen. Tämä hän kyseli tällaisella Bitcoin Talk-foorumilla siitä, että I'll pay 10 000 Bitcoins for a couple of pizzas, I like maybe two large ones, so I have some left over for the next day. Tämä topic on edelleen voimassa ja Lasla tosiaan saa sitten lopulta pizzansa ja tähän kutsutaan nykyisin myös nimellä pizzapäivä. Samana vuonna avattiin myös surullisen kuuluisa Mount Gox-niminen pörssi, joka hallitsi valtaosaa bittirahan vaihdosta usean vuoden ajan. 2011 Bitcoinin mainetta levitti tällainen Silk Road-kauppapaikka. Siellä myytiin siis huumeita Bitcoinilla ja lopulta sitten FBI sulki sen. No äsken mainittu Mount Gox oli tosiaan vuonna 2014 sitten surullisen kuuluisen tapahtumien keskellä, koska se pörssi hakkeroitiin ja sieltä vietiin muistaakseni 800 000 bitcoinia. Tässä Bitcoin-keskuksen oppaassa on lyhyt video aiheesta, jos haluat katsoa. Eli nopea kehitys toi mukana uusia palveluita ja niitä sitten joutui myös hakkerointien ja verkkorikollisten ampaisiin. Nopeasti myös skene alkoi laajata sitä, että mukaan tuli muita kryptovaluutteja, kun ihmiset tutustuvat Bitcoinin ohjelmakoodiin ja huomasivat, että hei, haluaisin tehdä jotakin juttuja hieman eri tavalla. Tunnetun näistä lienee tällä hetkellä Litecoin, joka perustettiin vuonna 2011 ja pohjautuu lähes täysin Bitcoinin. Ethereum syntyi White Paper muistaakseni 2013 vuoden lopulla ja ensimmäinen versio vuonna 2015 tuli ulos. Ethereum oli tällä niin sanottu toisen sukupolven kryptovaluutta, eli se on ekosysteemi näiden ohjelmoitaville älysopimuksille ja hajotetuille sovelluksille. Ethereum sitten toi mukanaan myös ICO-boomin vuonna 2017. Bitcoin on myös saanut ohjelmistopäivityksiä vuosien mittaan, ja tästä tehdään myöhemmin uusi video, joten ei mene nyt siihen sen enempää. Se vo voidaan todeta, että nyt kun eletään vuotta 2020, niin ollaan jo siirrytty tällaisen kolmannen sukupolven teknologian, Niitä on esimerkkinä esimerkiksi projektit kuten EOS ja Cardano. Eli tällaisissa platformeissa on sitten ratkaistu jo Bitcoinin ja Ethereumin skaalautuvuusongelmat ja pystytään jopa tuhansiin tai kymmeniin transaktioihin sekunnissa. Ja Bitcoinin tällaista koneellista louhintaa ei myöskään enää ole mukana. Jatketaan sitten perusasialla, eli siirrytään termiin blockchain eli lohkoketju Ihan ensimmäiseksi on hyvä ymmärtää, että Bitcoin on open source teknologia, eli kuka tahansa voi hyödyntää olemassa olevaa ohjelmakoodia ja luoda erilaisen version Bitcoinista. Näin on myös tehtykin jo lukemattomia kertoja. Toinen tärkeä asia on ymmärtää, että Bitcoin on sekä maksujärjestelmä että valuutta. Esimerkkiä online maksujärjestelmistä ovat vaikkapa PayPal ja Skrill. Ja nämä maksujärjestelmät olisivat olemassa riippumatta siitä, mitä valuuttoja ne sitten tukevat. Vastaavasti taas euro, dollari, punta ja muut fiat-valuutat ovat olemassa täysin itsenäisesti riippumatta siitä, millaisia digitaalisia maksujärjestelmiä on olemassa. Bitcoin ei kuitenkaan voi olla olemassa ilman sen tietokantana toimivaa lohkoketjua. Bitcoin ei ole mikään valuutta, joka voidaan irrottaa sen käyttämästä teknologiasta ja printata vaikka paperin palalle. No mikä on sitten bitcoinin, jos sanotaan, käytetään nyt vaikka termiä selkäranka, eli selkärankana olevasta lohkoketjusta. No hyvin yksinkertaisesti kyse on ketjussa olevista lohkoista, josta tulee tämä nimi blockchain. No, mikä on sitten lohko? Lohko on yksinkertaisesti lista transaktioista. Kaikessa yksinkertaisuudessaan kyse on vain kirjanpidosta, eli listaa tilisiirroista. Yksi sana tekee kuitenkin koko tästä blockchain-teknologiasta niin arvokkaan, eli kyse on hajautettu, eli distributed. Puhutaan tällaisesta termistä DLT, eli Distributed Ledger Technology. Eli perinteisessä mallissahan informaatio on aina tallennettuna keskitettyyn tietokantaan, oli se nyt sitten vaikka Suomen tietojärjestelmä tai vaikkapa joku tyyli Facebook. Keskitetyn tietojärjestelmän koko ongelma on siinä, että käyttäjien on luotettava kyseisestä informaatiota hallitsevaan tahon. Ja tämän lisäksi tullaan myös sitten erilaisiin tietoturvaongelmiin, eli silloin kun data on keskitetysti yhdessä paikassa, sillä on myös yksi heikko kohta, mihin voidaan hyökätä. Vuoden 2008 finanssikriisin jälkeen haluttiin luoda kokonaan uusi digitaalinen järjestelmä, mikä ei olisi minkään tahon kontrollissa, eli tämä on koko homman piivi. Nykyisin lohkoketjuteknologiaa käytetään ja testataan toki myös suljetussa ympäristössä, mutta se tappaa monien mielestä koko perinteisen ominaisuuden. Eli lohkoketjun idea on monien yleisesti ottaen se, että jos se ei ole hajautettu ympäristö, niin kyse on oikeastaan vain hyvin tehottomasta ja raskaasta tietokannasta. Ja jos kerran hallinta on keskitytty, niin miksei sitten käyttäisi suoraan perinteistä tietokantamallia. Bitcoin keskuksesta löytyy laajempi opas, mikä on lokkeketteknologia, jos haluat tutustua aiheeseen lisää. Tässä oli tämmöinen vain pikakatsaus siitä, mistä on kyse. No niin, yritetään nyt sitten vielä ottaa askel syvemmälle kun vastataan kysymykseen, että mikä on oikeastaan bitcoin. Eli bitcoinin lohkoketju on hajautettu tietojärjestelmä ja sen kirjanpitohistoria on kaikkien verkon toimijoiden käytettävissä. Ja näistä verkon toimijoista käytetään nimeä verkon solmu, englanniksi node, käytetään myös nimeä noodi ja niitä voisi tavallaan verrata internetin keskuspalvelimiin. Bitcoinin verkossa on tällaisia palvelinkoneita tuhansia kappaleita. Koska verkko on tyypiltään avoin, niin kuka tahansa voi milloin tahansa lisätä siihen oman node-palvelimensa. Ja nämä kaikki nodethan siis pyörittävät Bitcoin-ohjelmistoa, tällaista Bitcoin Core, ja sen voi ladata Bitcoin-sivustolta sitten kuka tahansa. Bitcoinin verkossa on kahdenlaisia solmuja, eli on tämmöinen Full Node ja Lightweight Node. Full Node on palvelin, joka tallentaa koko lohkoketjun historiaa, ja tällä hetkellä kyse on ne kymmenistä gigatavuista. Lightweight on kevyempi versio, joka tavallaan lohkojen tällaiset header-informaatiot, ja se hyödyntää sitten tuota full Nordin dataa muuta kautta. Tällaisen Node-palvelinten tehtävänä on yksinkertaisesti valvoa verkkoon lähetettyjä transaktioita. ne pitävät huolta siitä, että transaktion suorittajalla on esimerkiksi riittävästi varoja tehdä tämä tilisiirto. Nordet sitten lähettävät tiedon keskenään toisille palvelimille, ja ne kaikki vertaavat informaatiota ja sitten koska kaikilla on yhteys siihen koko lohkoketjun historiaan, niin kaikki tsekkaavat vuorolla, että onko tämä ok. Ja jos se on, niin sitten lähetetään eteenpäin louhioiden käsittelyyn, mistä sitten hieman kohta hieman tarkemmin. Eli louhijat ovat käytännössä myös nodeja, mutta nodet eivät louhi mitään. Ja node-kartta näkyy tässä. Niitä on pääasiassa Euroopassa, Yhdysvalloissa ja sitten tuossa Kiina, Japani. Axel, niitä on tällä hetkellä tuhansia, tosiaan tulee lisää joka päivä. Bitcoinin nodet toimot siis vapaaehtoispohjalta, eli ne eivät tällä hetkellä tienaa mitään. Monilla on tietysti insentiivi pyörittää tällaista nodea, jos on paljon Bitcoin-sijoituksia. Muutenkin haluaa tukea verkkoa, koska se pyörittäminen ei sinänsä maksa juuri mitään. No, miten nuo louhijat sitten liittyvät mukaan? Voit ajatella, että Bitcoin-transaktio toimii vähän kuin lähettäisit kirjeen. Eli toimitat kirjeen lähimpään postilaatikkoon, josta se sitten toimitetaan laittelukeskukseen, ja sieltä laittelukeskuksesta sitten osoitteen perusteella se menee lopulliselle vastaanottajalle. Bitcoin transaktioissa laittama laittelukeskus on nimeltä Mempool, eli Memory Pool, ja sinne nämä nodet sitten toimittavat kaikki transaktiot, ja se on tämmöinen tuhansien tai jopa kymmeniin tuhansien käsittelemättömien transaktioiden kasa. Sitten louhijat tulevat ja poimivat sieltä Olet ikään kuin postin niin poimivat nämä käsittelemättömät transaktiot ja saavat ne lohkoketjun seuraavaan lohkoon. Louhinta on siis tarkalleen ottaen Bitcoinin lohkoketjun ylläpitotyötä. Koska Bitcoin käyttää tällaista proof-of-work-konsensus-algoritmia, louhinta on suoritettava fyysisillä louhintalaitteilla. Nämä louhintalaitteet pyörivät 24 7 7, siellä prosessorit huutavat yötä päivää täysillä ja ne ratkaisevat käytännössä matemaattisia yhtälöitä. Lopulta sitten aina yksi onnekas osuu oikeaan ratkaisuun, ja tämä louhija saa sitten kunnian uuden blokin lisäämisestä lohkoketjun. Tässä saa sitten myös palkinnoksi kasan bitcoineja. Eli ideana tässä on se, että tosiaan kaikki maailman louhijat, tuhannet ja tuhannet ympäri maailmaa kilpailevat aina jokaisen lohkon ratkaisusta, ja sitten kun joku, joku sen ratkaisun löytää, niin kilpailu alkaa alusta aina uudelleen. Nykyisin louhintaa suoritetaan tai louhintaa dominoivat tällaiset syndikaatit, eli rakennetaan tällaisia jopa miljoonien tai kymmenen miljoonien louhintafarmeja, ja siellä on tällaisia asic -laitteita. Tässä kuvassa on kiinalaisen Bitmainin valmistamia Antminer-koneita, ja nämä voivat maksaa jopa useita tuhansia dollareita per kipale. Sen lisäksi nämä laitteet myös vanhenevat aika nopeasti, joten kyllä tässä yksi yksityishenkilöllä on hyvin vaikea tehdä voittoa, etenkin jos joudut maksamaan sähköstä, tällaisen markkina, länsimaisen markkinahinnan. Louhintatyöllä on siis kaksi hyvin olennaista tehtävää, eli ensinnäkin louhijat niin sanotusti hakkaavat kiveen kaikki nuo lohkoketjun transaktiot, ja sen lisäksi sitten uudet bitcoinit aina syntyvät jokaisen lohkon yhteydessä. Tällä hetkellä bitcoinin suurin pullonkaula on se, että lohkon koko on rajoitettu yhteen megatavuun käytännössä tuon Segvit-päivityksen myötä, joka tehtiin 2017, se kapasiteetti tuplaantui. Lohjat siis voisivat naputella transaktioita lohkoihin paljon enemmänkin, mutta tila on siis rajatusti. Ja tämän myötä bitcoinin verkossa voidaan käsitellä transaktiota alle 10 per sekunti. Ja jokaisen ähm, uusia lohkojahan syntyy siis 10 minuutin välein. Ja koska tuo Proof of Workin. Ähm, matemaattisten tuo yhtälöiden käsittely on varsin randomi, eli välillä se ratkaisu löytyy kahdessa minuutissa, välillä kahdessa kymmenessä, niin sen vuoksi nuo lohkotkin sitten käytännössä tulevat hieman eri aikaan. Eli kun lähetät transaktioita, niin välillä saattaa parin lohkoon mennä vartti, joskus saattaa mennä 40 minuuttia, eli, mutta pitkässä juoksussa aina 10 minuuttia per lohko. Nykyisin päästään tuhansiin tai kymmenen tuhansiin transaktioihin per sekunti tällaisella kolmannen sukupolven ratkaisulla. No sitten joku voi kysyä, että eikö tuota Bitcoinin lohkoketjun lohkoja nyt voisi suunnata niin saataisiin enemmän kapasiteettia. Tästä on tapeltu useamman vuoden ajan, ja 2017 tämä vääntö käristyy siihen, että osa kehittäjistä polkkasi Bitcoinista kokonaan uuden kryptovaluutan, eli tällaisen Bitcoin Cashin. Tuo Proof of Work on konseptina toisten mielestä aivan vanhanaikainen, mutta se on edelleenkin markkinoiden luotettavin ratkaisu, ja Bitcoinin tämä valtava louhintakapasiteetti ja prosessointiteho tarkoittaa sitä, että käytännössä se on maailman tehokkain ja turvallisin supertietokone. Eli kyllä transaktion sä säilyttäminen Bitcoinin lohkoketjuun on lähes tosiaan kuin kiven hakattu. Nykyisin on sitten vaihtoehtona tällainen proof of stake, jossa ei tarvita lainkaan fyysisiä louhintalaitteita. Siinä verkon validaattorit steikkaavat sitten tätä kryptovaluuttaa tai toukeneita että heillä on insentiivi sitten pyörittää sitä verkkoa hyvin, koska jos, jos, he tekevät jotakin vääriä ratkaisuja, niin sitten, ja esimerkiksi tämän tokenin arvo niin sitten heidän oma panoksensa sulaa siinä. Mutta Proof of Work on tosiaan edelleenkin käytössä Bitcoinissa ja vielä muutamissa muissakin vanhemmissa kryptovaluutoissa, ja se elää ja voi hyvin. Bitcoin-keskuksesta löytyy hyvä ar laajempi artikkeli louhinnasta ja myös täältä meidän YouTube-kanavalta, joten tsekkaan ne ihmeessä, jos tämä aihe kiinnostaa lisää. Mennään sitten tarkemmin Bitcoinin transaktioihin, eli miten ne käytännössä oikein tehdään. Bitcoin käyttää tällaista julkisen avaimen salausta, ja kuten moni muukin teknologia tuossa oli, että on 80-90-luvulta peräisin, niin tämä näiden julkisen avaimen salauksen sopivien algoritmien keksiminen mullisti kryptografian jo 70-luvun puolivälissä. Eli tosiaan Bitcoinissa on yhdistetty paljon erilaisia teknologioita todella nerokkaasti, jotka eivät ole tosiaan viime viikolla keksittyjä. Ja Bitcoinin lohkoketju on siis julkinen kirjanpito. Tässä on esimerkiksi yhden lohkon sisältöä. Kuten näet, niin täällä on oso, osoitteet ovat tällaisia merkkijonoja, jotka alkavat ykkösellä tai kolmosella. Ja täällä sitten näkyy, että tietystä osoitteesta on lähetetty näin ja näin monta Bitcoinia toisen osoitteeseen. Eli kuka tahansa voi katsella tällaista yhtä Bitcoin-osoitetta, mutta ei tiedä, että kuka sen takana oikein on. Eli julkinen Bitcoin-osoite on matemaattisesti johdettu henkilön tällaista julkisesta avaimesta, eli pu uh, public key. Sen parina on sitten aina private key, joka on tällainen privaattiavain. Eli tämän julkisen osoitteen varoja voi hallita ainoastaan sen privaattiavaimen avulla. Ja sitä privaattiavainta on mahdotonta johtaa julkisesta avaimesta. Eli mielestäni tämän, tämä on helpoin ymmärtää sähköpostin kautta. Eli jokainen, jolla on sähköposti, tajuaa sen, että siihen ei voi, voit antaa sen kenelle tahansa ja kukaan ei voi tehdä mitään muuta kuin vain lähettää e-mailiä siihen osoitteeseen. Sitten kun sinulla on sen sähköpostin salasana, eli vähän kuin privaattiavain, voit kirjoittaa tilillesi ja sitten lähettää sähköpostia muille henkilöille ja hallita sitä tiliä. Bitcoin-lompakko on ikään kuin All Outlook, Hotmail tai Gmail-tili, Eli käyttöliittymä siihen Bitcoinin lohkoketjun. Suurin ero on nyt kuitenkin se, että Bitcoin-osoite on satunnainen merkki, on tosiaan numeroita ja kirjaimia. Se on tarkoituskin, että lohkoketjua katselemalla ei, ei tiedetä, kuka se on. Mutta kyseessä ei ole täysin privaattijärjestelmä, koska on olemassa jo nyt algoritmia, joiden avulla voidaan sitten selvitellä. Transaktiohistoriassa, että kenenkään tämä osoite mahtaisi olla. Ja tietysti heti kun annat osoitteesi vaikka kaverillesi, niin hän voi mennä sitten katsomaan sen sisällön. Eli tässä on se suurin ero, mutta sähköpostin kautta mielestäni tuon asian voi ymmärtää aika hyvin. No, miksi sitten Bitcoinilla on arvoa? Eli nyt kun toivottavasti kuulee ymmärtää, että mistä tässä koko järjestelmässä on kyse, niin minkä takia sitten yksi Bitcoin on jossain vaiheessa ollut jopa 20 000 dollaria? Tähän kysymykseen ei ole mitään helppoa vastausta, koska markkinoilla ei ole yksinkertaisesti olemassa sellaisia työkaluja, joilla tällaisen instrumentin arvo voisi mitata. Eli jos esimerkiksi mietit osakkeita tai vaikka kultaa tai keräilyesineitä, öljyä tai kulutustavaroita, niin nykyisin on olemassa aika selkeät hintamekanismit ja arviointityökalut sille, että miten paljon mikäkin maksaa. Bitcoinin ongelmana on myös se, että kyseessä ei ole suoraan valuutta tai hyödyke koska se on yhtä aikaa sekä maksuprotokolla että sitten sen sisällä toimiva arvon välitteen. Bitcoin on itse asiassa jotain muuta yhdelle sijoittajalle ja sitten kokonaan toinen juttu toiselle. Ja se on myös totta, että eihän Bitcoinilla alkuvuosina ollut mitään arvoa, että Bitcoinia jaettiin pois ilmaiseksi ja niitä on myös hukattu miljoonia kappaleita vuosien varrella. Vähitellen Bitcoinissa tuli kuitenkin harrastuksen sijaan ilmiö, louhinta alkoi ammattimaistua, käyttö yleistyä ja sitten ihmiset huomasivat, että hei, tässähän on jotakin arvoa. Ja tässä kohtaa tulee mukaan network value. Eli otetaan vertailu esimerkki tämmöistä palvelusta, vaikka kuin WhatsApp, joka syntyi muun 2009. Kyseessähän on sinänsä simppeli pikaviestiprotokolla. protokolla. Vastaavia on ollut kymmeniä aiemmin, vastaavia on tullut kymmeniä myöhemmin. Se on ilmainen käyttäjä, eli se ei ole mikään, että ihmiset maksavat siitä tiettyä kuukausimaksua. Facebook maksaa tästä palvelusta silti 11,6 miljoonaa miljardia, anteeksi, 11,6 miljardia jo vuonna 2014. Eli WhatsApp on palvelun arvokas, koska sillä on valtavasti käyttäjä. Ja tämä on se juttu, että mikä tahansa palvelu tai teknologia, jolla on miljoona ihmisiä käyttäjänä, sillä on todella paljon arvoa. Jos et usko tätä, niin voit löydät kyllä esimerkkejä lukemattomia. Bitcoinilla on myös erittäin tärkeä etu, mitä kutsutaan nimellä First Mover Advantage. Bitcoin oli ensimmäinen kryptovaluutta, se saa heti alussa taakseen kaikki markkinoiden parhaat resurssit ja fiksuimmat henkilöt. Nykyään kaikki aloittavat suurin piirtein ostonsa Bitcoinista, uutiset liittyvät Bitcoinin, se dominoi ja niin edelleen. Ja tällaista etumatkaa on muiden lähes mahdoton kuroa umpeen. Toinen tärkeä elementti on se, että Satoshi Nakamoto onnistuu tosiaan luomaan digitaalisen niukkuuden. Eli Bitcoinin rahapolitiikka on täysin unikki fiat nähden. Minkä lisäksi sen tärkein ominaisuus on nimenomaan hajautettu hallinto ja kivenhakatut säännöt. Eli ensimmäistä kertaa maailmassa on aidosti digitaalinen, digitaalinen niukka hyödyke, jonka sääntöjä ei kukaan voi yksin peukaloida. Tähän perustuu juuri vuonna 2019 markkinoille tullut Stock to Flow-malli. Tästä löytyy myös Bitcoin-keskuksesta ja täältä YouTubesta täysin oma artikkeli, tsekkaapa se. Tässä kuitenkin stock 2 flown ennusta Bitcoinista, sehän ennustaa Bitcoinin kurssin nouseman jopa 100 000 dollariin. Ja tämä mallinnus on toistaiseksi pitänyt siis hyvin paikkansa. No, edellä mainittujen asioiden lisäksi sitten jotkut näkevät Bitcoinin digitaalisena kultana ja ennen kaikkea assettina, joka on mahdollista saada ulos pankkijärjestelmästä. Toisille Bitcoin on pääasiassa vallankumous, he haluavat tukea Bitcoinia sitä kautta osa taas rakastaa kurssiheilahteluita ja haluaa vain sijoittaa kryptovaluuttoihin spekulointimielessä. Jokaiselle sijoittajalle Bitcoin näyttäytyy hieman eri tavalla. Tärkeintä on kuitenkin ymmärtää se, että Bitcoinin nämä value driverit, eli arvonajurit, ne eivät käytännössä kyllä muutu mihinkään, oli kurssi huomenna vaikka plus 50 tai 50 prosenttia tähän päivän verrattuna. Nyt olemme käyneet Bitcoinin toiminnan läpi teknisesti, joten mennään sitten varsinaisen asian, eli Bitcoinin ostamiseen säilyttämiseen. Olipa kyseessä bitcoin tai mikä tahansa kryptovaluutta, niin varasi ovat aina lohkoketjun kirjanpidossa. Eli bitcoinit eivät sijaitse missään tietokoneesi kovalevyllä, ja vaikka käyttäisi tällaista hardware-lompakkoa, niin bitcoinisi eivät ole myöskään koskaan missään USB-tikulla. Kryptovaluuttasi on loppujen lopuksi vain sen tahon hallussa, jolla on bitcoin-osoitteesi privaattiavain. Useimmat käyttävät tällaisia kryptovaluuttapörssejä, joissa käyttäjä kirjautuu Bitcoin-tilille sähköpostilla ja salasanalla, kuten mihin tahansa muunkin verkkopalveluun. Tällöin esimerkiksi privaattiavaimesi on kyseisen online-operaattorin hallussa. Ja sähköposti salasana ovat sitten liitetty privaattiavaimen palvelun, palvelimella. Sitten on olemassa desktop-lompakoita, joissa privaattiavaimesi on tallennettu omalle tietokoneellesi, eli silloin se on sinun hallussasi, sitten ultimaattisin suoja tulee tällaisen hardware-lompakoiden kautta, jossa se on tallennettu tällaiselle USB-tikulle. Nykyisin on myös paljon erilaisia mobiililompakoita. että myös, että vaikka kyseessä on tosiaan tällainen hardware-lompakko, niin tämä tikku ei koskaan sisällä bitcoinia, vaan se sisältää ainoastaan avaimet sen bitcoinisi hallintaan. No, Miten bitcoinia sitten ostetaan? No nykyisin suomalaiset voivat ostaa esimerkiksi tällaista Coinmotion tai Nordcrypto-palvelusta. Molemmista löytyy yksityiskohtaiset oppaat bitcoinkeskus.comista. Miten rekisteröidytään ja miten niitä ostan? Idea on yksinkertaisesti se, että re rekisteröidyt sitten vahvistat henkilöllisyytesi. Tämä on yleensä semmoinen viiden minuutin juttu. Sen jälkeen teet tilisiirron. Tilisiirrot nykyisin menevät joko automaattisesti. Reaaliajassa tai suurin piirtein yhdessä päivässä. Sitten kun rahat ovat tulleet tilillesi, voit ostaa ja nappia painamalla samalla tavalla kuin ostaisit vaikka osakkeita tai mitään muutakaan. Tämä itse tapahtuma ja näiden palvelujen käyttö ei ole sen vaikeampaa kuin vaikka maksaisit laskua verkkopankissa. No, voit sitten jättää bitcoinit, joissa on pieniä määriä tai olet aloittelija myös tähän kauppapaikkaan tai sitten tosiaan käyttää jotakin luke lukemattomista eri lompakoista. Bitcoin-keskusta löytyy todella paljon erilaisia artikkeleita siitä, että miten Bitcoinia ostetaan yleistä sijoittamisesta ja muuta, joten ei mennä tähän nyt siihen tarkemmin. No, otetaan lopuksi vielä pieni yhteenveto. Eli tosiaan Bitcoin on maailman tunnetun kryptovaluutta. 2008 on syntynyt ja ensimmäinen lokkoketjuteknologian ja kryptografian yhdistävä virtuaalivaluutta. Tämä on saanut vuosien saatossa tuhansia kilpailijoita, mutta edelleen jyrää, kuten jyrää myös tulevaisuudessa. Bitcoin on tosiaan tämmöinen ensimmäisen sukupolven kryptovaluutta, jonka jälkeen on tullut teknisesti kehittyneempiä kryptovaluuttoja. Tarjoavat myös ohjelmoitavia älysopimuksia sekä aivan eri tasolla olevaa skaalautuvuutta. Nykyisin mennään tosiaan kolmannessa sukupolvessa. Mutta vaikka Bitcoin onkin teknisesti muuta heikompi, niin nämä edellä mainitut value driverit sen kivialat. Ne ovat aivan unikkeja ja tuovat sille arvoa myös jatkossa. Bitcoinin säännöt ovat kiven hakattuja sen syntymän yhteydessä, eli maailman luodaan vain 21 miljoonaa bitcoinia eikä koskaan yhtään enempää. Viimeinen bitcoin loitaan noin vuonna 2040. Uusia bitcoineja syntyy 10 minuutin välein, eli aina uuden lohkon louhinnassa. Ja saa nähdä, kasvatetaanko tätä kapasiteettia tulevaisuudessa, mutta tuskinpa todennäköisesti vain jos joku sitä haluaa, niin forkatkoon sitten oman, oman bitcoininsa, kuten on tehty tähänkin asti. Selkärankana toimiva lohkoketjuteknologia on kaikissa yksinkertaisuudessa vaan hajautettu kirjanpitojärjestelmä ja oikeastaan lista vain verkon transaktioista. No, Bitcoinin lohkoketju tarvitsee louhiota ja nämä louhijat olivat verkon ylläpitäjiä. Eli louhijat keräävät verkkoon lähetyt transaktiot yhteen, niputtavat niin sen lohkoketjun lohkoksi ja tämä on valtavasti tietokoneen laskenta- ja prosessi ja kuvasti kilpailtu juttu. Jos haluat omistaa bitcoina, tarvitset sitä varten bitcoin-osoitteen. Se on tällainen merkki, kuten tuossa äsken käytiin. Voit ja tosiaan ymmärrät sen helposti sähköpostiosoitteen kautta, jossa salasana on niin privaattiavaamisen, jonka kautta sitten hallitset sitä sisältöä. Ja bitcoinit muista ei ole olemassa fyysistä bitcoinia, ei ole olemassa bitcoin-seteliä vaan aina jokaisen varallisuus löytyy tuolta lohkoketjun kirjanpidosta. Jos haluat oppia Bitcoinista lisää, niin nykyisin löytyy myös suomennettuja teoksia. Esimerkiksi tällainen Bitcoin-standardi on arvosteltu bitcoinkeskus.comissa, ja sitten myös tämmöinen kuin matemaattisesti turvattu itsemääräämisjärjestelmä. Se on ehkä pykälää helpompi teos. Se on myös ilmestynyt tuossa vuoden 2019 puolella. Eli nykyisin löytyy myös hyvää materiaalia suomen kielellä, mistä voit sitten opiskella lisää. Ja tosiaan tämä on nyt tämmöinen aika napakka paketti näistä jokaista osa-alueista. Tulee vielä varmasti uusia videoita. Toivottavasti tästä oli sinulle paljon hyötyä. Ja laita kanava tilaukseen, vinkkaa tästäkin videosta vaikka kaverillesi ja nähdään taas ja kuullaan uusien videoiden parissa.